Älä tue roskasisältöä. Käytä mun koodia. Panik! Oi sairas! Tää on väärä suunta. Tää on väärä suunta. Ei täällä oo mitään. Oi sairas! Ei! Oi perse! Mitä mun sit oikein pitää tehdä? Todellakin mä haluan mennä hakeen sen asian sieltä. En mä vaan tiedä miten. Kun niitä on niin maan hemmetisti noita tyyppejä. Mutta eikäs mä tallennan uudestaan tähän, ettei mun tarvi tota hakea uudestaan. Tänne mä varmaan palaan sit loppupeleissä. Mä on semmonen fiilis. Mä palaan ehkä tänne takaisin. Tuolta mä pääsen tonne. Sitten pääsen tänne. Paitsi että täällä on risteys. Täältä pääsee myös tonne. Eli mun pitää käydä tuolla niinku painaa nappia ja sit palata takas tänne jotenkin. Okei. Paina nyt perhana sitä nappia. So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on. Noikin liikkuu. Selvä. Sitten on aika mennä tänne. Pidon. Niitä tulee 12 liikkeelle. Onneksi ne ei osaa katsoa näitä, mutta tää on kyllä aika haastava kohta nyt. Kerta kaikkiaan. On kyllä vähän haastava. Okei, nyt ne meni kyllä tonne. Nyt on mahis. Ainakin mennä tänne. Nappi on snaristi epäpätevä. Pysyks se paikallaan? Pitää odottaa, että noin menee tuolta ympäri. Itseasiassa, onkohan se virhe? Mitäs se risteys oli? Tässä ei mitään hätää, kuulkaa. Ei mitään hätää. Ja uhkaa avaa ovea, mut sinne ei avakaan. Tänne varmaan pitää mennä. Oh fuck! Miksi ne ei auki? I guess mä menen tänne piiloon ja katsoa mikä homman nimi. Koska noi ei oo auki noi ovet. No tossa on security office. Siellä on ihan sairasti noit tyyppei. Niitä joku 10. No miksi ei oo auki se ovi? Ei hitto noin marssii tänne päin. Missasinko mä sen nappula jossain? Voi hitto. Harmi vaan tosiaan, että toi ovi ei oo nyt auki. Koska mulla ei mitään haju, miten sen saa auki. Amen. Missä se sit on se avausnappi? No, mä odotan, että menee ton TV-huoneen ohi, että mä voin mennä tarkastamaan sen. Kävelee kuin krapulaiset opiskelijat. Toi on niin totta. Noniin, eli nyt. Ai sitten se on tässä. Noniin. Ihan rauhassa. It's the security office. Should be one of those badge head things in here. Got it! I can open parts and service now. Oh, come on! Vittu! No, sairas! Pysykää nyt paikallanne, junalauta! Ei, mä menen nyt ihan väärään suuntaan, fuck!
Teitä on ihan pari. Ei. Hui sairas. Se oli lähellä. It's blocked. I wonder if there's a way around. What? Ei mitään yhteen. Ei, mihin mun sit piti mennä, jos mun ei tänne pitänyt mennä? Mihin mun sit piti mennä? Pitäis mun sittenkin mennä tänne jonnekin? Ei, tuolla on jotkut portaat. Eikä se siellä nyt oo, voi fuck. Ah! En käynyt edes tallentaa siinä välissä, voi fuck. Mä tein nyt pienen riskiliikkeen. Tuun tähän tallentaa, koska mä en halua nyt bullshitille kuolla ja tehdä tuota kaikkea uudestaan. Okei, hyvä. Mä en ainakaan joudu tekemään kaikkea uudestaan. Mä myös resartsaan tämän mun taskulampu. Mitä hemmetti mun nyt pitää tehdä? Mikä on mun objektiivi ATM? Haluisin vaan tietää, lol. Maybe there's a way around. Toivottavasti ei. Mikä ohi? Kato nyt tota. Jesta sentä! Wait, hetkinen. Eikö se ollut kaksi ovea? Mä tulin siitä toisesta ovesta. Niin, tässä on ne kaksi ovea. Tonne me meni ekaksi, sitten me meni tänne. Mikä security clearance mulla nyt on? Nelonen, okei, okay, nice. Miksi sama tyyppi olisi jahdannut mua uudestaan tässä näin, eli tää olisi ollut siis oikea suunta? Niin kai tää nyt oli oikea suunta. Mulla ei oo vain niin paljon paineita, kun mä tallensin tossa välissä. En oo niin paineissa. Voisi mä crouchata tää tali? En. Voisi pompata tästä yli? En. Eikö sanonut maybe there's another way? Eikö sanonut niin? Fuck sake, mä tuun tästä sun ohi. Miksi se sanoi niin? Miksi se pelotteli mua turhaa? Siinä ei edes oo another way, vaan nimenomaan se on oikea way. Siinä tuli taas vähän dia-esitystä. No. Hyvä niin. No niin. Joo, hyvä. Yes. Selvisin siitä. Mä pääsen tonne seuraavaan skeevui spooki paikkaan, missä on myös se jäbä. I found him earlier and locked him up in Lost and Found. That is great news. He can be returned to his parents. Uh-oh. He can't. Turns out, there's no record of him. Huh? How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now. His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. Gregory, huh? Are you there? Gregory? Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option. If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until parts and service can slap your casing on a new endo. Okay. Hang out here for a while. I gotta find that kid. Vanessa, do not leave me like this! Oi voi. Vanessa, senkin ryökäle! Sä jätit sen ilman päätä tonne! What the fudge, Vanessa? What the fudge? Gregory, I am so glad you are here and alive. Freddy! Use the console to let me out. Welcome to Parts and Service. Nice. Please select, please enter the protective cylinder to continue. Joku sylinteri pitää lisätä. Mä taas painoin liian nopeasti. Pitäis kuunnella. Se pitäis estää mua painamista nappuloita.
tai jotain, koska mä painan niitä liian nopeasti. En pidä ollenkaan myöskään näistä äänistä. Security level 10! Onks mä täällä oikeesti jonnekin 10 asti? Minkään nyt oikeesti. Tässä ulospääsy aukeaa 7. Sitä on pitkä peli, jos mun pitää odottaa 10 asti. Jesta sentään. Tää mua vähän häiritsee, että tossa on tommonen dude. Mutta oikeesti se ei vielä tee mitään pahaa, joten... No häkeissä muutenkin nää kaikki tyypit. Kai se on vaan ystävä. Punainen valo, mut ei kai sitten. Siinä on error, että ei pysty tallentamaan. Okei. Okay. Monty, Montgomery's claw upgrade allows him to play the bass. Allows him to use them to cause damage. Aha, päivittää se pelaa basso, mistä pistää paikat ihan säpäleiksi. As does all basson pelaajat. Stare and talk to the otterbots through walls. Ei, sillä on joku röntgen näköisillä. Sillä roksilla. Oh. Se on ihan maanmakaja. Okei, eli musta ei oo mitään rekordia. Ja Vanessa häiritsee mun katsetta. Mä luulen, että mä oon nyt lapsirobotti. Quest injuries. 12 lasuits. Okei, eli ei kannata antaa tsikan laulaa ilmeisesti. Niin näissä on... Tässä on nyt vihreä. Pääsikö mä sinne? En. Mitä mun pitää tehdä? Aa. What they do to you? Tulin tänne. Team maintenance. I'm functioning much more better now. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you attach my head? I don't know. It looks complicated. Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite myself at the moment. Okay. In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder. Oh no. Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure. Oh no. Haluan ulos tästä suojasylinderistä. To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors. Good job. Hyvä. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure. Hyvä. Oh. Se hirttas päätä! Nice! Oh. Okei. Okay. Mielenkiintoista, että tästä tuli tämmönen asia. Job. Freddy is all patched up and ready for the big show. You may now exit the protective cylinder. Okay. Nice. There's okay. So much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots? Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction. I suppose a phaser blaster or a phaz cam could work. Where do I get one? Well, you can win a phaser blaster in phaser blast. Phaz cams are often confiscated in Montegolf, but you will need a party pass to open one of those attractions. Okay. Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. It looks like they are all out of order except for Roxy's. Okay. Selvä. Mennäänkö me yhdessä? Joo, mennään. Hyvä. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Siitä tulee... Siis mun pitää keskittyä nyt ihan todella siihen, mihin nää sanoo. Tai siis mitä ne sanoo nää jutut. Tuolla on edelleen toi yksi. Se on jännä, että se sanoo sen noin aikaisessa vaiheessa, koska se edelleen on siellä. Enkä mä vieläkään oo päässyt tonne. Se on kummallista. Eli nyt mun pitää vaan muistaa sitten, että
Mitä kaikkea toi sanoo Freddy, mulle? Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes. Joo. Monty was given better claws. Joo. We have to get these. We could upgrade you. Gregory, those parts belong to my friends. I would never do anything to hurt them. Patteri, kuuluu. What? All they've done all night is try to hurt me. Ah. They get what they deserve. There must be a good explanation. Ah. They're not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming. Siinä on vielä kaksi palkkia tällä fucking Fredillä. Se on käytännössä kuollut jo. No. En tiedä, onko susta mitään hyötyä, kun sulla on vähän palkkia, mutta oikees me mennään. Keskustelu oli hyvin rankkaa selkeästi. Koska keskustelun aikana meni kolme. Ei sairas, en mä pysty tekemään tätä. Ilmeisesti pitääks mun jättää sut tänne vai mikä juttu? Siisti, että se pystyy pistämään mut silti ulos, vaikka mä oisin tossa ihan vieressä. Press button, sitä mä haluaisin tehdä. Noni, päästiin molemmat. Me mahduttiin tänne. Uskomatonta, Freddy. Tehtiin se. Oi, mikä hissimusiikki. No niin, katsotaan. Mä oon turvassa tää Freddy sisällä. Mut älä enää keskustele Freddin kanssa jo, koska Freddy menee kaikki virta. Oh no. Aha, oi, mä kävin siellä. Okei, Roxannella ei ole kaikki ihan hyvin. Tuossa muistutettiin, että miten tää toimii. Who's there? It's Freddy, get out of my room! I'm going, I'm going. Se jäi vähän sanomatta ehkä toi lause ihan loppuun, mutta ei se mitään. Tuossa on Vanessa. Käydä täällä tallentaa. Lataan itteni. Täytyy sanoa, että ihan äärettömän lyhyt batteri aika tuolla Fredillä. Mitä hemmettiä? Kestää joku 2 millisekuntia toi. Ei. Mulla ei enää oo yhtään batteria tässä. Noniin. Siis tiedät, päästään takaisin tänne paikkoihin, missä me jo käytiin. Sen takia mä muistin, että täällä on tää paikka, koska mä aloitettiin täältä. Se on siisti. Mihin mun piti mennä? Mikä mun täski oli? Mission. Come out, wherever you are. Pitää mennä Chican huoneeseen. Hui, mä melkein painoin E-tä. Sitten mä olisin hyppännyt se eteen, oi. Rockstar jepä on poissa. Hei, pystyykö tänne menee? Ei se tar... Häh? Mäkään en pääse sinne. Vaikka mä oon toinen esiintyjä. What? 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 Mä oon Freddy! Miks täällä ei näy noin research stationit yhtään missään? Siis tuolla on yksi tommonen, mut mikään muu ei näy täällä. Musta tuntuu, että kaikki nää... merkit on bugannut, koska niitä ei näy tässä mapissa. Näettekö te yhtään locked areaa esimerkiksi missään näissä kuvissa? Jotenkin tyhmää ehkä. Musta tuntuu, että ne on bugannut jotenkin, että se ei näytä niitä. Onks tää nyt niin, että mä voin kutsua sut paikalle? Joo joo, hyvä. Voitko hyppiä? Kiitos. Hyppi hyppi, ihan. Ei sinne. Hyvä. Näin. Paitsi kyllä sulta ei olla. Miksi mulla ei taaskaan mun taskulamppua? Mikä on vikana taskulampussa? Miksi ei se toimi? Tässä on. Ah shit, ah shit.
Ah, shit, mä tiedän mitä toi tarkoittaa, toi ääni. Sairas. Hui sairas. Hui sairas. Me tänne vaikka taakse piiloon. Mitä sieltä löytykään? Sikas personality sip has always been a bit quirky, but the new pizza flavors Monty mystery mix slash slurp has adverse effects on her programming. Mukavaa ja silleen. Kaikki on ihan hyvin. Mulla ei edelleenkään oo tätä jostain syystä. En mä sitä ole käyttänyt, mutta jostain syystä se käyttää ilmeisesti mun taskulamppua, kun mä oon Fredin kanssa tai jotain. Anteeksi, mistä asti toi Freddy tulee? Jesus Christ, Freddy, sä tulet ihan törkeän kaukaa. On sun batteri hyvä? On. Täältä pitäis löytää partipääs. Onks täällä sitten? Party pass. Hyvä. Loistavaa. Party pass on löydetty. Oh crap! It's that horrible moon thing again. Quick, find a recharge station. You should be able to see their locations on the map. Miksi mun piti mennä recharge stationi? En ymmärrä. Mä en pidä tästä. Joo. Me mennään nyt Fredin Research Stationille, koska I guess se on oikeampaa suuntaa. Mitä nyt tapahtuu? Gregory, that party pass is very special. It will let you into Phaserblast or Montigolf. However, it can only be used once. Great. How do I use it? Just give it to a party bot. They usually stay in front of the attractions collecting party passes. If you have one, it will let you in. I have marked both locations on your map. Wait, mä voin mennä vaan toiseen. Onks oikeesti niin, että mä voin mennä vaan toiseen? Onks tässä oikeesti, että mä voin valita niinku reittejä? Et mä voi kattoo edes kaikki ekalla kerralla. Ei kai tässä sillä lailla. Miten se pääsi tuonne, jos se ei voi avata ovea? Joo, mä mietin samaa. Ja se pääsi sinne. Pääsikö mä sinne Montin huoneeseen? Oh wait, tää on Roxanne Wolfin huone. Shit. Tänne pitänyt tulla. Wait, tännehän me tultiin äsken. Ei, tossa on kyllä tommonen. Sen mä voisin avata. Freddy, tuu tänne please. Mistä fuckista sä tulit? Mä pelästyn sua, kun sä tuut tänne jostain ihan epäolellisesta paikasta. Mulla ei muuten oo sitä perkelee taskulamppua taas. Voi perhana. No. Hui saata! Mitä tässä tapahtuu? Ei Freddy ollut mun kanssa äsken! What the actual fuck? Niin, mun työ ei oo täällä. Hyvä. Mä avaan tän sit vaan. Tässä. Joo. Meiltä sisälle. Tarvitaan oikeesti joku Duracell sponsori täällä Fredille. Ei tässä ole mitään järkeä. Kestää niin vähän aikaa. Onks toi tikkari? Se on tikkari. Nice. Someone hit the hole in one and the hurricane bucket knocked him down. Both legs were broken and require emergency parts and service work. Nice. Miten mä edes pääsen yhtään mistään minnekään? Missä mä edes oon tällä hetkellä? Taskat ei näytä mun sijaintia kartalla. Mikä on tietty ihan tosi kätevä. Kätevä on myös se, kuinka fucking nopeasti tää batteri kuluu tästä, vaikka mä en tee literally yhtään mitään. Eli mä voin periaatteessa vaan tutkia tätä aluetta tässä aina välissä. Voisin periaatteessa mennä sinne ihan syvälle sinne sikapaikkoihin
minä avaini toviin, mutta siellä ei ollut mitään. No siellä oli periaatteessa puristin juttu, mitä mä voisin mennä testaa. Mutta mä tuun anyway palaan sinne vielä. I guess. Mä pidän tästä ihan tosi. Tää on edelleenkin Final Fantasy Freddy's peli. Mitä? Uskomatonta. Mitä FNAF 1, 2, 3, 4 pystyy tekemään? Tälleen. Tälleen pystyy tekemään. That's it. Literally tälleen. Sit se yhdessä pystyy menee. Ja sit Ja muuten tälleen. Miettikää nyt. Okei. Okay. Kello on edelleen 4. Eli käytännössä peli ei haluu, että mä käytän Freddyä. Tähän me menee ilman Freddyä. No niin. Hyvä. Pääsin tästä läpi. Pääsen. Oh, itse asiassa toiminen takaisin sinne Roxanne paikkaa. Joo, okei. Okay. Mielenkiintoista. Ha. Ympäri mennään yhteen tullaan, I guess. Avautuuks tää? Avautuu. Siistiä, niillä on... Tästä mä pidän, että niillä on yksi iso alue just tälleen. Sit sinne voi palata tälleen. Okei, okay. Mielenkiintoista. Mä voin mennä tähän näin, jolloin mä saan aina Freddyn tänne paikan päälle, jos mä tuun tolleen. Mikä on kans ihan mielenkiintoinen mekaniikka. Mä en kumminkaan halua käyttää Freddyn batteria, koska Freddyllä pystyy kävelemään kuin 2 sekuntia. Jos mä menen ilman Freddyä, no toisaalta sit mun taskulamppu menee rikki jostain hemmetin syystä, kun mä menen Freddyn kanssa. Ja nyt tää menee niinku joku fucking dia show tai koko peli jostain syystä. Aiemmin se varmaan lataa tota aluetta, mihin mä oon menossa. Se tässä varmaan on kyseessä. Mm. Se on vähän pelottava Freddy aina välillä. Se on... Oh, hetkinen. Siellä onkin Roxanne. Joo, mikä ihme? Siis mä oon semmosen lataus, tiedäks, semmosen latauskohdan kohdassa. Sen takia tää lagaa. Et tässä rajalla se lataa tota uutta aluetta. Kun mä menen edestakaisin sen rajan yli, niin sit se lataa aina sen seuraavan alueen toiselta puolella. Niin. Iso alue. Big alue. Big alue. Mitä se rase oikein vaatikaan? Mä haluun tietää. Niitä mun ärsyttää se, miten taskulamppu ei toimi. Okei, hyvä. Taskulamppu toimii vaan 3, 2, 1. Wow, nää jää kilpaa. Siis mäkö oikeesti pääsen tänne koko kilpailualueelle, vaikka tänne ei siis tarvi tulla. Hyvä, että tulit tänne, koska mä kuulin äsken hyvin läheltä Are You Lost? En mä kyllä ketään näe. Mennään tänne. Hui saavari. Oho. Okei. Okay. Alo? Pysykö tää tekee jotain? Ei. Okei, okay, ikkuna sinne läpi. Siellä on, tai näkee just, siellä on kisarata tuolla. Tosta kartastakin näkyy, siellä se on. Kisarata! Siellä on hei kisarata! Mennäänkö kisaradalle? Eli tässäkin on kilparata, mutta se on nyt suljettu. Sinne ei pääse. Ihan selkeästi. Mielenkiintoista on se, että mä pääsen tänne koko alueelle. Vaikka mun todellakaan ei varmaan täällä pitäisi olla vielä. Joten... Koitetaan päästä tuonne toiseen suuntaan, koska musta tuntuu, että siellä on se niin sanottu liha tästä pelistä. Meat. Moi Ferdy. Moi Five Nights at Ferdy. Miten menee Five Nights at Ferdy? Menen kattoon tänne. Oi kato! Mä oon tässä näin Roxyn kanssa. Oh my god, ottakaa kuvan ove! Halo? Halo? Pensseleitä? Kutsutaan myös meikeiksi, mutta pensseleitä. Tuolla on joku ovi. Mä haluan mennä ovesta. Ovista. Nice, vessa. Mun lemppari. Mikään ei ole parempi paikka käydä tarpeella kuin vessa. Vessa voittaa kaikki paikat.
easy. Okei. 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 Rauha. Rauha, rauha. Mä voin mennä nopea tänne, koska täällä on tällainen. Proxy magnet. Oh my god. Onko mitään muuta? Tää koko paikassa. Ahemmin täällä on ovi. Don't mind if I do. No niin, katsotaas mitä sieltä tulee jotain lorea. I beat parts 1 and 2. Why won't you turn on? Oi, lisävessa. Tykkään lisävessoista ja varsinkin lisävessojen salaisista aarteista. Kengät! Onko se upgrade? Tekeekö se jotain? Miksi siinä on tommonen nuoli? Hei, mä haluaisin oikeesti tietää, että mikä noitte pointti on. Kyllä siinä on pakko olla joku upgrade, koska tästäkin tuli joku upgrade. Pystyi juokseen nopeammin. Okei. Ja sit se juoma oli varma, että pystyi juokseen pitempään. No niin, tsekatkaa tää vauhti. Oh my god, mä pystyn pelaamaan sitä. Princess Quest Working Title. Press Enter. Eikä! Eikä, tää on tää! Tykkää, jos sä tykkäsit tosta, voit toisen katsoa.